taksi, hei. Häh? Taksi. Joo. Oh! Ei mitään väliä. Aja ympäri ihan minne sattuu vaan. Anna mennä vaan. Ei mitään väliä. Hei, nyt ystävyyden malja. Ai sorry. Ai vittu suoraan öökaan. Tässä olisi vittu tuntuu. Tässä on tuntuu, mä sanon vaan. Onks teillä pojat muuten rahaa? Mitä? Rahaa löytyy. On, Näytä vähän vittu saa. Tsiikaa nytte. Aja tällä ensin. Ei mitään väliä. Se tuli kuuluu 2 kärpästä yhdellä iskulla. Ota vähän hiljempaa ja pankaa ne kallit. Mitä väliä, Ei saatana? mitään väliä. Kuule jatka. Ei pienintäkään väliä. Anna mennä vaan vittu, ei tässä ole mitään hätää. Kiertele ympyrää. Ei mitään väliä, ei mitään. Mitä sä Mitä pysähdyt? vittua nytte? Mitä hätää? Matkanteko loppu tähän. Lopeta! Mikä nyt on? Kuule! Joo. Häh? Mitä? Mitä nyt? Paljon Vittu, maksaa. mitä on loppunut? Paljon maksaa? 22 markkaa. Siinä on sulle 50, pidä loput Pidä kuule. loput. Ei oo rahasta kissaa. Ei mitään ja haista paska kuule. Vittu, kyllä tää on vittu parempi kuski. On niin parempikin, puhuta vähän ittees. Ihme jätkää sekoilee tossa pikkuasiasta. Ei mitään väliä. Ei mitään väliä.